perkele. Selitäpäs meille vähän sen hienoja asioita. Selitätkö ihan pikkusen? Selitätkö ihan pikkusen? Ota kaljaa ja pidä tyrpästiin. Vedä vaikka kyrpän perseeseen ja hiljaa. Sanotko mua homoksi? Joo. Runkku. Kiitos. Mä otan sen kohteliaisuutena. Nyt zoomataan sun nenäs. Siinä on Harssan hieno nenä tänne. Harssa, naama tänne päin. Siinä on Harssan hieno korva. Siellä on nenä. Siellä näkyy nenä. Nenä on siellä. Siellä menee muna. Siellä menee punavalkoinen muna. Punavalkoinen muna ja Harssan nenäkin on tossa perkeleet ja äiskäleet. Helvetti, siellä se menee ja nyt se dokuilee kaivaa kaljaa niin maan perkeleesti ja sit se dokuilee kaljaa tänne. Juo. Sit se avaa tyylikkäästi kyrvän nupilansa tupakan oluen, ei mitään tupakkaa, olutta. Haistaa vitun. Eikä onnistu, menee vituiksi homma. Ei se osaa. Paska mikä paska, ei se väärin on. Se on vaan meidän Hartsa. Hartsa on meidän söpö pikku tyttö. Älä polta mun pöksyjä. Ja näemme kun Hartsa ottaa olutta oikein tunteella.